Kuntalalakko laajenee pääkaupunkiseudun kouluihin heti pääsiäisen jälkeen tiistaina, ellei neuvottelutulosta saada aikaiseksi. Mitä se tarkoittaa käytännössä esimerkiksi täällä Tikkurilan lukiossa? No, käytännössä opiskelijat eivät tule kouluun ja koulu todennäköisesti suljetaan. Tietysti kaikki on vielä epävarmaa, kun lopullista varmuutta siitä ei ole, että lakko alkaa, mutta todennäköisimmin se, mitä tehdään, tehdään etänä. Eli käy vähän saman tapaan kuin viimeiset 2 vuotta? Kyllä, mutta nyt tietysti edellisten etäjaksojen aikana kuitenkin kaikki tunnit on pystytty pitämään. Nyt ei kuitenkaan opettajia voida velvoittamaan etäopetusta antamaan, vaan itsenäisesti sitten opiskellaan. Kuinka suuria ongelmia se aiheuttaa opiskelijoille? No, jos pysymme tässä, että lakko on ainoastaan viikon mittainen, vauriot eivät pääse syntymään kovin suuriksi, mutta ei viikkokaan hyvää tuota. Eli ei kaikilla kuitenkaan ole sellaista itseohjautuvuutta ja kykyä siihen itsenäiseen opiskeluun, että varmasti tästä viikostakin seuraa joitakin ongelmia. Minkälaisia tunnelmia opiskelijoilla on ollut tämän lakon suhteen? No, opiskelijatkin aika paljon kyselevät sitä, että tuleeko lakko ja mitä se aiheuttaa. Mutta kuten sanoin, että vielä ollaan epävarmuudessa, niin me emme ole vielä voineet heillekään oikeastaan antaa niin kuin tarkempia tietoja, että mitä ensi viikolla oikeasti tulee tapahtumaan. Kuinka pitkä lakko on liian pitkä, kun ajatellaan lukiolaisia? Kyllä 2 viikkoakin alkaa olla jo sellainen, että se jättää jälkensä. Minkälaisen jälkeen se jättää? Siinä alkaa olla riskiä, että yksittäisiä opintojaksoja tai kursseja jää kesken. Tukiopetuksen tarve alkaa kasvamaan, myös tuo päivärytmin muuttuminen haastaa. Eli kyllä siinä on aina sitä riskiä, että opinnot pidentyvät. Onko opettajien vaihtuvuus kasvanut viime vuosina? Sitä ei ole ollut havaittavissa. Minkälaisia asioita Tikkurilan lukiossa on tehty opettajien työviihtyvyyden parantamiseksi? Yritetty lisätä vuoropuhelua, ajankäytön tai yhteisten asioiden suunnittelua ja kokousaikataulujen suunnittelua. Ennen kaikkea kuultu sitä, että millaiset asiat tuottavat tätä tunnetta siitä, että tämmöistä hyvinvointivajetta syntyy. Osittainhan nyt muutokset ovat tulleet ulkoa päin, jolloin tahti on ollut kova ja opettajalle ei ole ollut mahdollisuutta itse vaikuttaa näiden muutosten aikatauluihin ja niihin sopeutumiseen. Minkälaisia muutoksia tarkoitat? No, esimerkiksi oppivelvollisuuden tulo, uuden opetussuunnitelman tulo, ylioppilastutkinnon muutokset, muutamia mainitakseni. Ja sitten tähän samaan aikaan tietysti tuo korona on ollut ja nyt tulossa lakko, eli paljon on ollut poikkeavaa parissa viime vuodessa. Opettajilla kuitenkin ulkoapäin katsoen asiat hyvin. Heillä on pitkät lomat, hyvä palkka ja heitä arvostetaan paljon. Minkä takia he nyt lähtevät lakkoilemaan? No, tällä hetkellä tietysti paljon opettajakunnassa on sitä tuntua, että se perinteinen autonomia, mitä opettajalla on ollut, on vähentynyt. Se on yksi tekijä, mikä varmasti niihin työoloihin on paljon vaikuttanut. Ja sitten tietysti osa voi kokea tuota palkkaustakin sellaiseksi, että se ei vastaa nykyaikaa.